Suomi-Orina toivottaa kuulijoilleen hyvää itsenäisyyspäivää vuonna 2025. Suomi täyttää tänään 108 vuotta. Toisin kuin monet kuvittelevat, niin Suomihan sai itsenäisyyden jo silloin 1917, eikä vasta talvia jatkosodassa, mikä usein unohtuu. Silloin sota-aikanahan Suomen itsenäisyyttä ja niitä rajoja sitten puolustettiin, mutta itsenäisyys annettiin Venäjän hallinnolta silloin vuosisadan alkupuolella. Mutta tämähän näiltä ainakin hörhöltä jää usein täysin sivuun. Silloinhan, jos ajatellaan sota-aikaa, että oltaisiin silloin vasta saatu itsenäisyys, niin Suomihan olisi nyt vasta sitten joku 80-vuotias. No, joka tapauksessa Suomestahan ei kohta varmaan ole enää mitään jäljellä, kun jos katsoo tätä nykyistä menoa politiikassa ja muutenkin. Ja nythän on ollut aika kiinnostava vuorokausi, mitä tulee näiden valtion varoilla elätettävien hyväosaisten ihmisten töppäyksiin. Tuoreimpana nyt tämä Kelan uuden pääjohtajan Lasse Lehtosen sekoilut Brysselin lentokentällä. Tästähän on nyt oivallisesti uutisoitu ja kommenttiosiot ovat olleet auki, mikä on sinänsä ilahduttavaa. Ja jokainen nyt, joka vähänkään asioita on seurannut, siis tietää, että tämä Kelan pääjohtaja valittiin siis poliittisin perustein. Siellä oli suhmuroimassa kokoomus ja persut, ja tämä kokoomuksen kansanedustaja Arto Satonen ei kelvannut, niin sitten piti ottaa tämä HUSin entinen diagnostiikkajohtaja Lasse Lehtonen kehiin. Ja mitä nyt Lasse Lehtosesta tiedetään, niin hänhän on hyvin erikoinen ja hankala persoona. Ja HUSissa on tiettävästi kilistelty maljoja sen takia, että päästiin eroon Lassesta, ja ilmeisesti jotain oikeusjuttujakin on vireillä. Mutta nyt tämä herrahenkilö on sitten Brysseliin mennyt vielä saikulla, kun on niin korvaamaton ja tärkeä henkilö, ja istunut sitten siellä lentokentän loungeissa pari päivää, kunnes sitten yrittänyt Finnairin lennolla Helsinkiin, ja paikallinen lentokenttäpoliisi sitten taluttanut tämän Lehtosen jonnekin. Joo, siis tämä on kyllä käsittämätöntä, että nämä kermaperseet ei kerta kaikkiaan niin kuin ymmärrä sitä omaa tilaansa, ja tämän Lehtosen johtamistyyliä hän on arvosteltu jo pitkään, ja onko nyt sitten niin sanotusti pääbrakannut, ei ole kestänyt sitä, että hän ei olekaan sellainen henkilö, jota kaikki palvovat ja kumartavat, vaan raadollinen elämän todellisuus on astunut esiin. Joo, toivottavasti nyt saadaan tuohon selvyys. Mua ei henkilökohtaisesti kiinnosta yhtään, mikä diagnoosi tällä äijällä on, mutta mun mielestä tollaiset tyypit pitää heivata pois tuolta pääjohtajien pallilta. Mutta tämä nyt vaan kertoo taas kaiken tästä suomalaisesta nykymenosta ja tästä Petteri Orpon surkeimmasta hallituksesta varmaan sitten koko itsenäisyyden ajan. Että alas on menty Suomessa. Stubb vielä yrittää hehkuttaa, kuinka Suomi on niin erinomainen maa. No okei, me ollaan vielä siinä suhteessa onnekkaita, että meillä ei ole sitä sotatilaa päällä. Meillä on vielä turvallista. Meillä on ruokaa kaupoissa, kaapeissa. Meillä on lämmitys ja vedet tulee. Mutta tuosta henkisestä tilasta mä en ole enää niin kovin varma, mihin tämä Suomi on menossa. Osasyynä tietysti on ihmisten oma käyttäytyminen ja
joku sellainen aivan holtiton alkoholin käyttö, että vedetään pää täyteen viinaa ja päihteitä ja sitten tapahtuu kaikkea. Mutta osa on myös sit ihan tällaista yhteiskunnallista politiikkaa. Et tehdään sellaisia päätöksiä, jotka kurjistaa joidenkin ihmisten elämää aivan kohtuuttomasti. Ja sitten muilta lähtee se näköala, kun ei ole mitään hyvää odotettavissa. Joo, no tämä oli nyt tällainen paatos. Mitä tulee sitten tähän hörhöskeneen, jotka aina aktivoituvat nimenomaan juuri itsenäisyyspäivänä. Luin jo tuossa aiemmin mediasta, että tämä Töölön tori Helsingissä on ongelmallinen paikka, koska sinne kokoontuu nyt sitten monta mielenosoitusporukkaa. Ja ihmiset, jotka sitten asuvat siellä alueella, niin kärsivät siitä metelistä ja riehumisesta. Samoin siinä on se ravintola, mikä hiton ravintola se nyt on, mäkin olen siellä käynyt. Joku nyt lyö ihan tyhjää. Ja sitten tämä ravintolan porukka ei niin kuin asiakkaat ei pääse ulos eikä sisään, koska tämä mielenosoitusjengi pyörii siellä. Ja siellä on siis kai nyt olemassa tai siis tulossa nämä niin sanotut äärioikeistolaiset natsit ja sitten heitä vastustavat anarkistit. Sitten siellä on näitä sitten tällaisia niin kuin, siellä on kai jossakin vaiheessa menee se ylioppilaiden soihtokulkue ja monia muita tällaisia, joku Jeesusmarssi kai, se on kai päivällä. Sitten on tällaisia jotain ihmeellisiä, niin Mamma Rosa oli se, mistä mä puhuin, se rafla siinä Töölössä, Mamma Rosa, joo. Niin ja sitten jotain tällaisia ulkosuomalaisten järjestämiä, jotain ihme höpö-miekkareita ja sitten tämä Fixit, joo, että erotaan EUsta ja eurosta, siis ihan oikeasti. Joo, tällaista porukkaa on nyt sitten liikkeellä Helsingin keskustassa, varmaan muissakin Suomen kaupungeissa on näitä juttuja, mutta Helsinkiin ja nyt tietysti kaikkia nänkee, kun puhutaan Suomesta. Siis tämä on jotenkin naurettavaa. Mä niin ajattelin tuossa, että mä ihmettelen, että miksi poliisi ei kiellä näitä mielenosoituksia, siis näitä mielenosoituksia nimenomaan itsenäisyyspäivänä. Ne vois olla silloin 5.12. eli itsenäisyyspäivän aattona. Mun mielestä itsenäisyyspäivä pitäisi jättää sellaiseen jotenkin arvokkaaseen toimintaan. Siis mun mielestä niin kuin ylioppilaiden soihtukulkue on ainut, minkä mä sallisin, koska se niin kuin edustaa sellaista perinteistä sivistystä, akateemista sivistystä, että käydään tai mennään sinne sankarihaudoille ja marssitaan Helsingin keskustan läpi. Ja siinä ei ole mun mielestä kai koskaan ollut mitään poliittista agendaa tai mitään häiriöitä. Ja kaikki nämä muut älämölöt niin voisi olla sitten ihan muina päivinä ja sitten jossain muualla kuin siellä Töölön torilla, koska se on niin pieni paikka, että sinne ei kerta kaikkiaan mahdu. Ja mä en kannata mitään tällaisia 612-kulkueita ja niitä häiriköitä, mutta ihan samalla lailla sitten nämä pikkuanarkistit, jotka käy näitä vastustamassa, ovat yhtä rasittavia kiljujia. Siis sinnehän menee sitten sellaista nuorta porukkaa, jotka kiljuu ja rääkyy kun viimeistä päivää. Et sä tällaisella rääkymisellä niin kuin näitä äärioikeistolaisia dorkia saa mihinkään poistumaan. Sä vaan provosoit sitä tilannetta. Se, että Suomessa saa tällaisia äärioikeistolaisia kulkueita järjestää, niin on mun mielestä niin kuin, se on se juurisyy siinä. Että meillä on tällaisia ihmeellisiä suojeluskuntapoppoita, jotka levittäytyy tänne ja alkaa niin kuin määräilemään, kuka täällä saa olla ja mitä mieltä sä saat olla ja missä sä saat kulkea, riippuen siitä, millainen sä oot tai mistä sä tuut tai mitä ideologiaa sä edustat. Tämä on mun mielestä niin kuin tää on sellainen niin kuin poliittinen päätös, että täällä saa tällaiset niin sanotut natsit riehua. Mutta en mä kyllä myöskään tykkää näistä
anarkistiporukoista, koska osa niistäkin vaikuttaa olevan aika häiriintyneitä, mitä olen seurannut noita. Ne on siellä rääkymässä ja rummuttamassa ja niin edelleen. Et kaikki tämmöinen ääriliike on se, mitä mä voi kerta kaikkiaan niin käsittää, enkä mä voisi sietää. Ja mun mielestä nämä ryhmät kummatkin pilaa tämän koko itsenäisyyspäivän tietyiltä osin tietyillä alueilla. Ja sitten mediahan siitä taas raportoi ja sitten sinne menee nämä ratsupoliisit ja nämä eläimet joutuu olemaan siellä hirveässä tungoksessa. Niitä ehkä hakataan kummaltakin puolelta. Ja vaikka ne on koulutettu ne eläimet tämmöiseen joukkojen hallintaan, niin siitä huolimatta mun mielestä se on karseeta. Joo, kyllä tämä Suomi on mun mielestä tämä Suomi on alkanut olla ihan, sanoisinko ihan menetetty maa. Ikävä sanoa. Mä oon aina ollut jotenkin sellainen, pitänyt Suomea monessa asiassa hirveän hyvänä maana, mutta näin tämä pikkuhiljaa vaan rapautuu ja tämä henkinen ilmapiiri tässä maassa on tämä on vaan mennyt niin surkeaksi. Ja kuten mä tuossa jo sanoin, niin tämä poliittinen tahtotila on aika merkittävä. En myöskään siis todellakaan kannata mitään tällaista äärivasemmistolaista väkivaltaa, enkä äärioikeistolaista väkivaltaa. Mä en kannata mitään tällaista, missä rikotaan ja rienataan ja sotketaan ja uhkaillaan, vaan se, että kun ihmisillä ei ole enää mitään, mä sanoisin, että tämä ihmiskunta, tai suomalaiset myös ihmiskunnan edustajina, niin tämä on tämä tällainen löyhäpäisyys. Kun ihmisillä ei ole enää mitään, niillä ei ole enää mitään rajoja, lainsäädäntö on ihan lepsua, mitään rangaistuksia ei saa mistään, mitään vastuuta ei ole enää mistään itsellä. Kaikki on aina muiden syytä. Että sellainen vanhanaikainen kunnollinen elämä, niin se ei ole enää muodissa. Niin kuin silloin, kun mä olin lapsi ja nuori, niin silloin elettiin vielä semmoista kunnollista elämää. Tavalliset työläisperheet eli ihan tavallista kunnollista elämää. Mutta kaikki tämä, mitä nyt on tullut tässä viimeisten vuosikymmenten aikana, niin tämä on kaikki ihan vaan lisännyt sitä surkeutta. Ja ihmisiä on ihan liikaa, se lähtee jo siitä. Vaikka Suomessa on vähän, mutta meitä on tässä maailmassa aivan liikaa. Ja kaikki ne älyttömyydet tulee myös tuolta ulkomailta tänne Suomeen sitten lieveilmiöinä. No joo, tämä oli nyt tällainen jorina, kuten mä olen aina sanonut, mä jorisen mitä mieleen tulee. Koska niin kaikki muutkin tuntuu tekevän ja ne saa sitä vielä palkkaa. Mähän teen tätä ihan vaan huvikseni. Mutta kiitos teille, jotka jaksoitte kuunnella ja rauhallista itsenäisyyspäivän jatkoa. Moi!